No niin, totuuden hetki täällä nyt. Rakas kaamera tuli kotiin nyt, että tosiaan hajosi silloin tai siinä Classic Motor Show video alussa vähän asiasta mainitsin, mutta siinä on kuukausi, kun olin mökillä ja lähdin sitten tuota kanootilla ajamaan ja eka kertaa elämässäni päätin sitten kaaduta sillä veneellä ja siinä sitten kaatusin. Vahingossa kaatusi ja tämä sitten taskussa ja tuota tää oli jäänyt tää läppä auki, että on aina muistanut kyllä aina laittaa sen kiinni. Tämä on siis vedenkestävä kamera. Tää on se millä ollaan suurin osa videoissa kyllä kuvattu. Ja tuota tää oli kyllä todellakin kiinni niinku, tai siis ei ollut yleensä, mä oon aina muistanut, mutta se ainut kerta se oli sit jäänyt auki tota ja raolle ja sinnehän sit pääs hulahtaa vettä ja tänne pukkas kuulkaa kosteutta tonne linssiin ja tota tänne tuli, mut sitten tää jossain tää oli meidän saunassa aika kauan ja me pidettiin pian lämpöä päällä ja sitten tää meni jonnekin faijan kaverille niin tonne laitteeseen, mikä okei. No niin, ja sit äitini tuli just toho. Tää on sen kamera. Elikkä jos tää ei nyt toimi, niin näköjään joo, se osti tän joskus 5 vuotta sitten itselleen ja tota ei se oo käyttänyt ja nyt tää löytyy, elikkä tota vaikka tää nyt ei toimisi, niin on tämä. Tää on tosiaan, mä en tiedä onks tää Full HD, mutta tää voi olla ihan jees kamera, tää varmaan jossain lukee. En mä kyllä, no tää voi olla kyllä ihan hyvä jos sitten jonkunlaisen käyttökameran, mutta tämmönen kaunis pinkki. No palataan tähän vanhaan. Hienoa, että toi löytyi. Ja tota. Sitten se meni se vesi ja tää oli jossain kuivatuskoneessa, mikä on elektroniikan kuivatukseen otettu laite. Ja nyt mulla on tää akku. Nyt tosi totuuden hetki. Mun oma arvo, että tää ei sano inahustakaan, mutta sitten jos tää todella toimii, niin sitten voi sanoa, että ihmeiden ajat eivät ole kyllä ohitse. No niin, sitten se on siellä. Otetaan luukku kiinni. Ja nyt totuuden hetki. Perkele! Perkele! Herra Jumala! Okei. Paskana se on. Zoomausvirhe. Joo. Ei mitään. Joo, kyllä tää on nyt paskana. Mitä? Kyllä tää on paskana. Se kuva oli ihan sumea ja sit sä sanot zoomausvirhe ja tää sit rupes pitää jotain pientä ääntäkin. Kyllä se nyt on mennyt kennot paskaksi tai jotain. Okei. Okay. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Se on nyt sitten kuollut kamera, mutta vittu saatana, oma vika. No, minkälainen tää kamera on? Ei vai? Ei tässä kyllä lue. No mut kyllähän tää nyt ihan hyvä voi olla. 2011, niin no silloin ei oo toi Full HD ollut vielä ihan joka pojan niinku. Täällä on kyllä kaikki tallella, mutta tota aivan oikein. Tekniikan ihme vittu lapsi veeti, niin ei kyllä nyt. Mua ei enää vituta se juttu kyllä niin, mutta kyllä se silloin kun se meni, niin kyllä vitutti sit viikon. Ja no ei, mua ei yllättänyt yhtään, että kyllä nyt käynti lähti, mutta onhan noin niin heikkoja paikkoja noin kaikki. Vittu kun minä en ymmärrä edes noista. Oho. Ollaan me näihin kameraan, eihän siellä Amerikassa kovin montaa kameraa ehditty. Tämmönen uspinpää, pitääpä katsoa onks mun tommosta. Mut
Joo. Niin, ajatelkaa, että ihan käyttämättä aika monta vuotta. No, mutta tää nyt kokeillaan, laitetaan virtaa, katsotaan mitä tästä tulee.